Moikka vaan kaikille Meitsen Robbe ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Me siis just viime yönä saavuttiin tänne Kuubaan, ajettiin tänne hotellille ja tää on aika jännä oloinen paikka. Aika monesta syystä. Täällä ei ensinnäkään oikein toimi internetti, ei sitten missään. Me ollaan siis tarkemmin Havannassa ja koska tää maa on kommunistinen, niin täällä on ihan sika paljon tämmösiä vanhoja Amerikan autoja. Ja täällä on oikeastaan todella köyhää, mut se on osittain tän paikan nähtävyys, miten erilainen tää maa on. Trying to make a dime. Mama kept us warm when there was no sunshine. I was busy building up my reputation. Did a lot of things out of desperation. Back up on my feet. Whoa. Motivation. Now I found my faith and a good vibration. Oh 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 oh. We've been laced with the powers of creation. So when the sun sets, you bet you must face them. Remember when we were running across the nation? We were living for the year and now. You can't catch me, I'll be gone by the time they come. You can't catch me, the war is already won. Even though the children have sold their guns, we must remember the fallen ones. Remember the fallen one, yeah. Oh yeah. Tämmönen taksi sitten tällä kertaa. Näissä autoissa ei ole edes turvavöitä, koska nää on niin vanhoja. Tää on vähän aikamoista menoa täällä. Raised in the capital of Port-au-Prince, born with them killers in them tenements. Papa used to run from the immigration when we got to the United Station. But seen under pressure, got to blend in. Before the guitar, I had a mic then. Oh, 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 oh. Tämä on siis tää Kuuban kuuluisin viiden tähden hotelli, joka on niinku jo 1800-luvun loppupuolelta ollut käytössä. Must remember the fallen ones. Remember.
You should pull that out. That shit is not cool. Come on out. The door, man. You got a fucking door in your neck. Niin, nyt tää matka alkaa kohta puolin ole tässä näin. Me siirrytään ihan kohta tonne lentokentälle. Ja sieltä sitten tietysti lennetään koti Suomeen. Ja myös pienenä nippelitietona, mitä osa ei välttämättä tiennyt. Tässä maassa on turistille ja paikalliselle oma valuuttaansa. I don't need-